vuonna 1999 valmistunut talo ja tietysti remonttiahan pitää tehdä ja katto on yksi talon tärkeimpiä elementtejä. Jos katossa on reikä, niin sen tietää, että ongelmia on sen jälkeen muuallakin. Ja toki sinne tulee hajonneita tiiliä, ne pitää uusia ja tietysti myös sitten se tiilen pinta, niin se menee likaiseksi ja semmoiseksi huokoseksi. Niin sen takia haluttiin sitten laittaa katto uusiksi, että varmasti ei tule ongelmia mihinkään muuallekin. Ja siinä samassa tuli tämä värinvaihtoidea. Niin kuin nyt ymmärtää sopii, niin värinvaihtoidea oli tietysti vaimon. Minun idea se ei niinkään ollut, mutta 2014 me tehtiin tehopesun kanssa katon pesu. Nyt sitten 6 vuotta myöhemmin ajateltiin sitten, että pestään uudelleen ja laitetaan tosiaan eri väriä kattoon. Tässä on jo useampi projekti heidän kanssa tehty ja nämä on mennyt hienosti. Että jos ei ensimmäinen projekti olisi mennyt hyvin, niin tuskin olisi seuraavaa tehty. Eli siinäkin on selkeä todistus ennen siitä, että tehopesu on hoitanut hommansa hienosti. Sen verran aina kiinnostaa tuo rakentaminen, kun itsekin on siellä alalla, niin kun pojat tuohon autolla päräytti pihaan, niin kyllähän siinä uteliaana jäi katsomaan, että miten tämä homma menee. Katto pestiin ensimmäisenä päivänä ja kaikki saatiin pestyä, laitettua suoja-aineet sinne ja seuraavana päivänä sitten tullaan maalaamaan ja yhdessä päivässä maalaus on tehty. Iso muutos tapahtui, niin kuin ei ainoastaan katossa, vaan koko talo näyttää jonkin verran erilaiselta. Katto vaikuttaa kaikkeen. Homma toimi, aikataulut piti, työ oli ripeää. Ja sitten kaiken lisäksi vielä työn jälki on ihan ensiluokkaista, niin on helppo suositella kenelle tahansa.